kaikki niin kuin näette. Se on Propilkki 2 video täällä. Ja siis tää oli kyllä katsottu semmonen yllätys. Niin se on. Otetaan täältä vähän. Mun pitää ottaa siis 2 eri kalalajia. Odotetaan kunhan tässä on kala kiinni. Ei näillä pilkeillä enää oikein mitään väliä, koska ei vaan ole. Meidän pitää vaan kalastaa se ihan sama, olko vaikka tiiviski. Siellä se mato. Onko siellä mato? On se pikkumato siellä. Vaihdetaan. Tämän videon aiheena. Tän siis mä teen vähän enemmänkin näitä videoita. Mutta niin mä teen näitä haastevideoita. Eli niinku Propilkin näistä haasteita. Please vaikka särki tai kiiski. No kyllä, särkihän se oli. Nyt voi lähteä tuun täältä. Se on moro. Kiitos. Isot kiitokset. Tonne. Tohon johonkin. Tossa oli äskenkin. Ja mä teen näitä sitten tämän videon niinku niin mä teen näitä videoita sitten tämän videon jälkeen myös. Niin et ei ainakaan ilman. Se on kyllä pikkasen alempana, mutta se on vähän sama, mutta niin, sitten otetaan palaa ja palaa takaisin lähtöpaikalle punnitukseen. Juu, mä vaihan tämän vavan. Anteeksi, siellä ei ollut mato. Ne vei sen koko mato. Mutta nyt kokeillaan sitten, jos tulisi kalaa. No niin, siellä on heti joku kala kiinni. Tää on semmonen 100. Aha, tää on lahna. Hienoa. Saat kalannut. Voit palata nyt punnituspaikalle tai koittaa saada lisää kaloja. Eli mikäs on kakkostehtävä? Pyydistä yli 250. 200. No. Tähän ehkä voi mennä hetki, mutta katsotaan mitä tulee vastaan. Come on, venatkaa hei. Ne vei madon. Sukeltaja vei madon. What? Nyt tulee kala. NYT nyt. NYT nyt. Siinä oli kala. Nyt, no niin. Tää on pikkasen isompi ehkä. Joo, tää on pikkasen isompi. Ei oikeesti ollut. No oli se. Kato, oli. Ja vei madon. Eli mikä se 3. tehtävä oli? 1-5 kalaa, niin sekin varmaan tulee ennen 2. Sekin varmaan tulee niin nopeammin mitä 2. Mistä saa YTK-jäsen alennuksia? No, ottakaa sitten. Ottakaa, kun ne nyt vie näitä matoja, niin nähdään sitten kun on kalat. No niin.
Ei. Paljon Jos tää vei madon, niin paljon näitä. huh. Ei onneksi vielä. Joo. Tää oli niinku 4. Kai. Koska 2 ja sitten 3. Joo, tää oli 4. Kai. Ei. No meikä lähtee pois, että en mä jaksa niinku... Missä on se lähin kun niin... Tossa. Noniin. Okei, no niin se lähdetään sitten menee. Okei, ja sitten meidän pitää vaihtaa kaira. Mennään tänne samaan paikkaan. Sitten nähdään avannolla. No niin. Nyt vaihdetaan tosta vaan toi. Vapaa vaihdettu. Otetaan se takas. Tämä vaihdetaan ihan. Syötti vaihtu. Ja sitten vielä tähän tämä. No niin, come on. Ja tämä vaihdetaan. Nyt on kaikkia vaihdettu. Kahdella eri peilillä. No otetaan tuossa vaikka sitten... Mikäs se 3 oli? 2 eri vavan. No sehän on sitten näin helppo. Onko kiinnostusta lähteä huomenna sinne uimaan? Joo. Ai, nyt saatiin kala. Pitäisikö muuten... Oho. Lähdetään menee. Joo. Koska mennään? Mitä? Se kysyy. Tää perskärpäri. Mikä lemmikki? Papukaija. Minä olen halunnut ihan pienestä tytöstä lähtien papukaija. No joo, minäkin. Oho. No niin, nyt aletaan olemaan avannolla. Kartaan tämä reikä. Pitää pelikkiä tässä tämmönen 10 minuuttia. Elikkä noin kun on 1 minuutti jäljellä, heti kun 1 minuutti lähtee käyntiin. Tää on siis viimeinen minuutti. Heti kun viimeinen minuutti lähtee käyntiin. Sillä lailla, että sitten jos ei ala hälytyskellä soija, niin tämä peli on tässä. No niin, sit kokeillaan vaan saada kalaa. Hetkonen mulla. Miten se on näin matalaa, vaikka tässä on näin syvää? Sehän on tuo violetin puolella ihan selkeä.
lahnaa. Painivat. Mitä oli? Se niin. Ihme ukkoja. Tuo oli se. Nyt on iso. Nyt on iso. Tää on lahna. Säy. Minä katsoin alussa, että onko se lahna. Sitten mä katsoin, että onko se sorva. Ja sitten se olikin vittu säynä. Eiköhän tää ollut tässä. Ja tää on lahna. Tämä on vittu solukala. Tämähän on ihan hyvä paikka. Tää olikin sulkava. Mikä se oli? Voisin jatkaa sitä nyt. Mä aina illalla katson netistä sitä. No. Onks tää säyny? Tää voi olla säyny. Se olikin vähän isompi ahven. Moista en nyt moista en oo nähnyt pitkään aikaa. Ja sit tämmönen pikku eläinlääkse. Pitää käyttää kaikki madot hyväksi. Yes. Kyllä. Se on sama peli. Mikä se on? Mitä sä oot? Mulla loppuu madot aika paljonkin ennen kuin aika loppuu. Nämä 12. Ui, nyt on iso ahven tai säynä. Ui, sitten. Ahven on se. Nämä 3. Kyllä. No, ei muuta. Onneksi ei vienyt muuten matoa, vei yhden madosta. Tääkin joku 200. Onko se olikin säyn? Sulka. Menee nyt vielä sulkava ja säynäkin sekaisin. Ui, mitä tuli vielä? Ja sulka. Se oli 1 grammaa enemmän. No sitten nyt vei madon. Mä murhaan vielä sen sulkavan lapiolla. Onko Sam? Nyt tuli hakala. Supelta. Tää on vähän isompi. Tää on pikkasen isompi. Pikkasen. Mitä? Mitä? Niin paha kuin Semmonen sieltä. No,
noista nähnyt kyllä ikinä. Tällä. Harvinainen näky. Mandela-efekti. Ja tätä kalaa. Sukeltaja. Väripäät. Miskään. Kala. Kalaa tulee. No mikä se nyt on vikana? Häh? Sitten ne kaksi kalaa ja putkea irrallaan. No sit tämmönen pikkukala. Ja olin just... Olin just sanomassa, että tämmönen 50 grammaa suuri, se olikin 47 grammaa. Oho, anteeksi. No niin. Oli kyllä. Mä tiedän, se on varmaan äiti jostain aikaa. Niin. Nyt jos se ei jää kiinni. No niin. No on 150 meillä. Väri. No lähtee. Seuraava haaste Jyrkin. No ehkä tämä ihan. Tää on vikkahaaste. Sitten mä lopetan tämän videon, koska tästä tulee muuten niin pitkä, että kukaan ei jaksa katsoa tätä enää. Fuck. Mulla on semmonen 25. 20 grammaa, ei vaan mikä, 15 sekuntia enää jäljellä, niin vielä tässä sorra. Mutta nyt kerkee vielä yhden kalan äkkiä. Ei kerkeekään, ja koukku näkyy siellä. Lähdetään menee. No. Jos ne muut sanoo täällä mitään. Ei varmaan. En oo saanut mitään täällä. Ei oo saanut yhtään mitään. Ei täällä näe mitään. Toivottavasti mä niinku pystyn vielä. Kyllähän tää hyvin kirjoitus. Miskään. Olisiko tässä pelissä talveni vai kyllä? Eikö tää oli? Kyllä niin ottaa. Joo. Aina on. Mutta tämä taas olla sitten. Tää taas olla tässä. Tämä nyt. Kahvinkappi.